Oikein hyvää huomenta. Tervetuloa mukaan mun, mikä päivä tänään on, torstai. Kattokaa, kun mä yritän pimittää. Mä oon käynyt siis laittamassa jo mun ripset. Ja näissä tuli todella kauniit. Nämä on siis klassiset ripsien pidennykset. Ja mä halusin, että huomaa, että on käynyt ottaa ripsien pidennykset, mutta kuitenkin silleen, että ne ei ole mikään niinku överit. Ja mun mielestä nämä on just semmoset. Tosi nätit. Ai että. Yes. Ja miten sattukin. Siis musta tuntuu, että mulla ei niinku ikinä soita kukaan. No sen kerran, kun mä oon tavoittamattomissa reilu, mitä kelloissa on, 1,5 tuntia, niin puhelin on soinut, tullut useampi WhatsApp-viesti, tullut messengeriä. Mut vitsi, mä tykkään näistä ripsistä, ne on aivan ihanat, siis tosi siistit. Mä sain sieltä tämmösen pussukan, missä on tää ripsiharja. Sitten täällä on, mikähän tän nimi oli oikeesti, pesusivellin ehkä. Ja sitten puhdistusvaahto. Ylellinen puhdistusvaahto ripsien pidennyksille. Näillä pitää kerran päivässä pestä nämä. Päiväkahvin aika ja nyt meinasin hetken vaan istua tässä sohvalla ja mennä Facebookin eri karavanariryhmiä vähän vaunujuttuja sieltä lueskelemaan ja inspiroitumaan. Ja mä eilen tilasin tuonne asuntovaunuun, jos katsoit viime blogin, niin mä näytin siinä, mitä suunnitelmia mulla on sinne makuuttilaan. Niin mä tilasin eilen tätä DC-fixiä ja tätä tuupiresoria. Mä toivon, että se lopputulos tulee näyttää siltä, miltä mä oon sen niin kuin täällä päässä visioinut. Perhot pitäisi vielä miettiä tonne. Voisiko ihan oikeasti olla nyt niin kuin semmoset ilmat, ettei tarvitsisi enää pukea ulkohousia. Ja ettei tarvitsisi pukea fleece-takkia, ui. Plus kevyt toppatakkia, pipoa, hanskoja. Hakemassa Rasmuksen päiväkodista, me jäätiin pihalle samaan tien. Oi, nyt on melkein kaikki lumeet pihalta sulannut. Täällä takapihalla vielä on vähän lunta, mutta täältä, joo. Jääkö sä portin taakse? Tutu! No niin, nyt alkaa operaatio. Kodinhoitohuoneen päädyn terassin siivous. Tän laitoin just äsken Facebookiin myyntiin. Mun pitäisi vähän huuhtaista sitä. Ja nyt mä mietin, että luovutaanko nyt tosta altaasta. Siinä on ilmeisesti nyt useampikin reikä. Ja katsotaan. Mutta nyt mä siivoon tän. Siis kello on jo yli 5. Ei hyvänä aika, miten tää päivä on mennyt vauhilla. Käytiin sisällä ja syötiin makkarakastiketta eilistä. Oli hyvää. Ja nyt me ollaan lähdössä viemään peräkärryä hyötykäyttöasemalla. Otaako vielä? Peräkärry on täynnä. Siellä on muun muassa meidän vanha astianpesukone ja sit mitä kaikkea muuta siellä nyt onkaan, niin lähdetään tyhjentämään se. Tyhjettäkoon kyllä.
No niin, sinne jää. Kiitos näistä 8 vuodesta. Hei hei. Yksi asia taas tehty. Nyt on kärry tyhjä ja jes. Petri meni käymään Prismassa ja mä tässä mietin, kun otetaan Rasmuksen kanssa autossa, että mitä sitten? Kello on nyt jotain, olisiko se lähempänä 6? Ja tässä olisi vielä niin kuin ilta-aikaa touhuta jotakin. Millehän sitä alkaisi? Mä tilasin sen tuubiresorin ja sitten mä tilasin sen DC-fixin. DC-fixin näkyy, että on tänään niin kuin postitettu. Tuubiresorista ei ole vielä tietoa, eli ei pääse niitä vielä toteuttaa, en tiedä pääseekö viikon loppunakaan vielä. Mutta minä mietin, että mitähän tuo Petri olisi mieltä, jos mä nyt ehdottaisin, että aletaanko tolle varastoprojektille. Meidän varasto on siis ihan pommi, se on ihan pommi, ja mä oon siis suunnitellut sinne ihan kokonaan uuden järjestyksen. Mä oon suunnitellut sinne ihan kokonaan uuden järjestyksen. Se tullaan mylläämään ihan täysin. Ja mua sormet oikein syyhyä, että pääsis aloittaa sitä. Nyt mä kyllä saan. Hyvä! Oi, aha. Oi. Taas autossa. Treeni kuskauksia Nellan vein treeneihin. On se hyvä, että tässä meidän parisuhteessa on yksi tämmönen järjen ääni ihminen. Enkä tarkoita nyt itseäni. Siis mähän olisin oikeesti alkanut tekemään sitä varastoa nyt. Ja mä en ois päässytkö mä en olisi päässyt edes alkuun tänä iltana. Onneksi Petri on tommonen niin kuin rauhallinen, harkitsevainen ja järkevä ihminen. Se tuumas vaan heti, että kyllä se varasto on semmonen homma, että se on niin kuin viikonlopputyö. Ja hän on aivan oikeassa siinä, plus sitten sitä olisi ehkä mukavampi tehdä silloin, kun on edes hitusen lämpimämpi. Siis tosi kylmä. 0 astetta näyttää auton mittari. Ja ei kyllä niinkö todella kylmä. Tuossa kun Rasmus söi iltapalaa, niin Petrin kanssa istuttiin siinä pöydän ääressä ja muutamaa juttua siinä suunniteltiin. Ja ensimmäinen ripsi lähti jo irti. Saa nähdä, miltä nämä näyttää 3 viikon päästä, kun mulla on ensimmäiseen ripsihuoltoon varattu aika. Toivottavasti nämä pysyy hyvänä. Yritän kyllä parhaani tehdä, että niin kuin ainakaan itsestä ei ole kiinni. Hei, jos on jotain niin kuin tosi hyviä vinkkejä siihen, että miten ripset pysyy hyvinä huoltoon asti, niin saa jakaa tuossa alla. Toki, minkä sille teet, jos oma ripsi irtoaa, niin kyllähän se sitten siihen kiinnitetty ripsi irtoaa mukaan. Pistin oikein kätevänä emäntänä niin vahingossa niin kuin 2 silmälappua per puolini. Heitin ne sitten tuohon ohtajaleukaan, kun Petri ei niitä silmiensä alle halunnut. Oikein hyvää huomenta. Nyt on perjantai aamu ja olipa
Varsin mukava tunne, varsinkin tämän viikon sairastelujen jälkeen. Nousta sängystä tänä aamuna, kävellä tähän peilin eteen ja katsoa itteensä peilistä silleen, että ai, katoppa, mähän näytä ihan niinku semi-freshiltä. Jotenkin tämän viikon on ollut niinku ihan toinen jalka hauassa näköinen, niin kauhean virkistävää vaihtelua, että näyttää ihan freshiltä. Nämä ripset tekee siis erittäin paljon. Nyt lopetetaan tämä vlogi tähän. Me täällä Rasmuksen kanssa valmistaudutaan tähän päivään. Oikein mukavaa viikonloppua sulle. Me nähdään maanantaina. Moikka!